Moikka! Me ollaan Unelmaduunarit podcastista, Satu ja Hanne. Ja me tultiin tänne Fazerin tehtaalle kylään tänään, koska meillä on Keisha, meidän Unelmaduunarit podcastin sponsori. Ja tänään me haluttaisiin tietää, miten sitä oikein ihan oikeasti valmistetaan täällä. Yes. Suklaaristo tulee meidän kanssa tehtaalle näyttää, että Fazerin Keishaa tehdään. Sen eikö lähdetä vaihtaa? Mehän puhutaan meidän Unelmaduunarit-podcastissa, niin kuin nimikin varmaan kertoo, niin tosi paljon unelmaduunista. Ja sä siis teet suklaan kanssa duunia päivittäin. Kyllä. Ootko sä sun unelmahommissa? No kyllä voisi sanoa, että on tää kivaa. Kyllä sitä miettii lapsena aina poliisia ja palomia tälleen. Mutta ei tullut mieleen, että voisi tulla suklaan tehtaan. Tällaiskin voi tehdä. Joo, kyllä tää on hauskaa. Tää on, siinä mielessä tää koko ajan uusiutuu ja muokkautuu. Ja halutaan niin koko ajan hakea niitä uusia ideoita ja tällaista, niin siinä pääsee niitä kehittää ja toteuttaa. Niin se on tosi, tosi mielenkiintoista, mitä kaikkea siellä niin voi suklaasta tehdä. Mm. Et se on, okei, suklaa on suklaata, mutta siinä on paljon enemmän siinä suklaassa ja siinä hetkessä, miten syöt sitä ja kaikkea tämmöistä näin. Ja se on ihan mielenkiintoista, mitä kaikkea, mihin se suklaa taipuu. Syöt sä itse vielä paljon suklaata? Kyllä mä syön aika paljon. Ihan siis sanotaan ihan tosi paljon. Kyllä mä tykkään suklaasta. Et ei vielä, vaikka on 8 vuotta töissä täällä, niin rajaa ei näy kyllä missään. Että... No kyllä. Mä oon miettinyt sitä asiaa aika paljon. Kun syön näitä keissoja, niin täällä välissä, kun on tää... Tää keskellä, kun tää pähkinäinen täyte ja sitten tää suklaakirros tässä päällä, niin miksi ne ikinä sekoittuu? Aina kun mä työn sen, se on aina tämmönen niinku... Täydellinen. No se on jo täydellinen linja. Ei siis se on se valutekniikka, mitä se ylipäänsä tehdään, niin siinä ensin siihen muotille aletaan se kuori ja kuori annetaan jäähtyä. Tää jäähtyy ja sit se sen jälkeen, kun se on jämähtänyt kunnolla, niin siihen laitetaan se sula täyte ja sen jälkeen se täytekin, kun se on jämähtänyt, niin sitten se laitetaan se pohja. Eli se valetaan aina kerroksittain. No niin, se oli siinä. Joo, no se on niin, kamera on pois päältä. Lähetään asiaan. Annapas niitäkin.